Tervetuloa Suomen kiropraktiikkokeskuksen Helsingin vastaanotolle. Kun saavut vastaanotollemme ensimmäisen kerran, sinun ei tarvitse varustautua mitenkään erityisesti. Tule sellaisena kuin olet siinä vaatetuksessa, mikä sinulla sinä päivänä on. Ota kuitenkin mukaan mahdollisia asiakirjoja, jotka auttavat meitä selventämään sinun aikaisempia vaivojasi ja mahdollisesti saamiasi hoitoja. Röntgenkuvalausuntoja ja magneettikuvalausuntoja. Ne auttavat meitä pääsemään asioissa eteenpäin. Seuraavaksi kiropraktikko kutsuu sinut sisään hoitohuoneeseen. Ihan ensiksi käydään läpi sinun potilashistoriasi. Mistä vaivat saivat alkunsa? Kauan ne ovat olleet? Mikä ärsyttää sitä? Mikä helpottaa sitä? Miten sitä on aikaisemmin hoidettu? Mahdolliset lääkitykset ja mahdolliset leikkaukset. On hyvin tärkeää kartoittaa historiasi, jotta pääsemme oikealle jäljille siitä, että mistä oireesi voisivat johtua. Tämän jälkeen kiropraktikko suorittaa tutkimuksen. Tässä tutkimuksessa käydään tuki- ja liikuntaelimistö läpi, riippuen tietenkin, missä sinun vaivasi on. Kiropraktikot keskittyvät selkärankaan. Tärkeintä on saada selkäranka toimimaan optimaalisella tavalla. Vaivat eivät aina pelkästään ole selkärangassa. Myös olkapäiden, kyynärpäiden, ranteiden, nilkat, lonkat ja polvet ovat tärkeitä niveliä, jotka tulee kartoittaa, jos vaivasi siellä on. Selkäranka on kaikkein pyhimmistä pyhin. Se pitää sisällään sen kaikkein tärkeimmän keskushermoston. Siksi kiropraktikot korostavat selkärangan merkitystä. Selkärangan nikamien välistä lähtevät hermot hermottavat koko sinun kehosi. Ja yleensä nämä vaivat, mistä me kärsimme, johtuvat mekaanisista vaivoista. Joku ei toimi normaalisti selkärangan alueella. Kiropraktikko kartoittaa kyseiset alueet ja pyrkii normalisoimaan liikkeen nikamien välillä, jolloin optimoimme hermoston toiminnan. Kiropraktisessa hoidossa käytetään monia eri tekniikoita. Pyrimme löytämään juuri sen, joka sinulle parhaiten sopii. Menepä selälleen. Sen lisäksi, että käymme läpi selkärangan toimintahäiriöitä, käytämme hyvin usein myös pehmytkudoshoitoja. On hyvin tärkeää myös käydä oikeat venytykset läpi, jotka sopivat juuri sinulle ja sinun vaivaasi. Käymme myös triggerpisteitä läpi ja annamme hyvin tarkat kotiohjeet sinulle kotona tehtäväksi. Vaikka hoito onkin tehokasta, hoidon suurimman hyödyn saamiseksi sinun todellakin tulee tehdä sinulle annettavat kotiläksyt dieteetillä. Kuinka monta hoitokertaa sinä sitten tarvit? Jokainen on yksilö ja jokainen reagoi hoitoon eri tavalla ja eri aikataulussa. Yleisesti voidaan sanoa, että muutama hoitokerta 1-6 antaa jo hyvän suunnan siitä, mihin ollaan menossa. Monet kokevat saavansa jo hurjaa apua vähemmästäkin hoidosta. Onko kuitenkaan syy oireille jo poistunut? Hyvin harvoin, mutta asiakas voi olla hyvinkin tyytyväinen siitä, että he ovat saaneet jo selkänsä tai vaivaansa paljon apua. Toiset taas haluavat miettiä pidemmällä jänteellä omaa terveyttään ja toiset haluavat korjata asioita siten, etteivät ne tule heti takaisin. Silloin tehdään vähän pidempään työtä. Kenellekään ei kuitenkaan voida sanoa, että nyt kun sinulla on määrätty vaiva, niin vaadit määrätyn määrän hoitoa, jotta oire poistuu. Sitähän me emme tiedä. Jokainen tosiaan paranee omalla aikataulullaan. Me tiedämme yleisesti, mitä tapahtuu. Muutama hoito auttaa jo antamaan meille sitä suuntaa, mihin ollaan menossa. Mitä enemmän hoitoja on, se yleensä jo muuttaa niitä syitäkin, etteivät ne palaudu ne samat lukkotilat uudestaan sinne takaisin. Eli kenellekään tosiaan ei ole yhtä malliratkaisua, vaan jokainen asiakas on yksilö ja hoitosuunnitelman tekeminen on heidän kanssaan on se yksi tärkein asia, mitä kiropraktikon kanssa käydään ensimmäisellä tai toisella hoitokerralla läpi. Missä kunnossa sitten kiropraktikolle pitäisi tulla? No siinä kunnossa, kun sinä olet. Jos olet kipeä, niin käy kiropraktikolla. Jos sinusta tuntuu, että olen kyllä niin kipeä, että en oikein mielelläni antaisi kenenkään koskea, kiropraktikko kyllä löytää oikean tekniikan ja tavan edes saada sinua hieman siinä paranemisen tiellä eteenpäin. Ideaalimaailmassahan jokaisen kannattaa tarkistuttaa selkärankansa ennen kuin on kipua.
sinä viet autosi huoltoon ennen kuin siinä on mitään ongelmia. Käyt hammaslääkärillä ennen kuin sinulla on hampaat kipeät. Mutta jos nyt olet siinä pisteessä, että selkä on todella kipeä ja mietit sitä, että uskaltaako sitä tässä kunnossa mennä hoidattamaan, niin ammattitaitoisen kiropraktikon luona varmasti saat ammattitaitoista hoitoa, joka sopii juuri sinulle. Tervetuloa käymään kiropraktikon.